Hei katsoja! Joo, tänään siis oli se ensimmäinen työpäiväni siellä Amnesty Feissarina. Heräsin tänään milloinka vähän 7 jälkeen ja söin aamupalaa, menin sitten koululle siihen 9:40 ja siellä koululla sitten ei ollut ensimmäistä tuntia ollenkaan eikä toistakaan tuntia. Mulla oli siis olisi ollut ne 2 psykan tuntia tänään, mutta se toinen psykan tunti oli peruttu sen takia, koska se korvataan sillä jollakin ääriajattelupaneelilla. Ja sen toisen psykan tunnin päällä taas oli sitten se ääriajattelupaneeli. Elikkä menin siis sinne ja oli kyllä tosi mielenkiintoista. Siellä oli meillä kanssa semmoinen kuntavaalipaneeli. Siellä oli kaikkia kuntavaaliehdokkaita sitten kertomassa meidän koululla. Mä menin sinnekin sitten ja oli kyllä. Kyselin sitten kokoomuslaiselta kysymyksiä sen jälkeen, kun hän oli sitä mieltä, että näitä syrjäseutujen lukioita pitäisi lakkauttaa esimerkiksi. Niin mä sitten kysyin sitä, että no mitä mieltä sitten siitä, että pitäisikö syrjäseutujen oppilaiden kouluun kulkemista sitten keskustan alueelle tukea, koska jos sieltä syrjäseudulta lakkautetaan ne lukiot, niin kyllähän nyt jossakin pitääkään lukiota. Niin hän sitten sanoi, että joo, kyllä kuulostaa ihan järkevältä. Joo, en sitten sen enempää saanut hänestä irti, mutta se oli ihan mielenkiintoinen juttu. Ja sitten sen jälkeen niin oli tosiaan se ääriajattelupaneeli. Se oli sitten mun kaveri panelistina mukana. Se oli tosi mielenkiintoista kuunnella hänen kantojaan niihin kaikkiin ääriajatteluun liittyviin, kaikkiin ääriajatteluun ylipäätään ilmiöistä, kaikkiin näihin ääriliikkeisiin, niin kuin terroristijärjestöihin ja äärioikeistolaisuuteen ja tämmöisiin liittyen. Siellä sitten tuli niin hirveästi kaikkia kysymyksiä mieleen. En ehtinyt kysyä kuin muutama, tai siis 2 kysymystä. Jotenkin mulla itsellä aina tulee semmoinen oma henkilökohtainen joku egoistinen tarve vaan olla jotenkin siinä keskustelussa mukana tai mitä ikinä. Tai siis mulla herää itsellä ajatuksia ja mä aina haluan jotenkin saada niihin vastauksia, niin itse on monesti sitten se mulkku, joka siellä sitten vaan kyselee kaikkia kysymyksiä, mutta en tiedä. Sen ääriajattelupaneelin jälkeen sitten tosiaan oli sen työn aika viimein ja sinne läksin sitten ja silleesti tulin siihen oikeaan paikkaan 5 minuuttia etuajassa. Ja sitten huomasin, että olen unohtanut ottaa tuon Amnesty-reppuni mukaan. Se täältä löytyy siis tämä hieno Amnestyn musta reppu, jonne laitetaan nuo kaikki liivit ja lehdet sun muut sitten, mitä pitäisi niinku Amnesty Internationalin Feissarina jaella ihmisille. Niin sen olin unohtanut kokonaan ja siellä oli myös mun tuo Amnesty-kansio kanssa. Voisin senkin vähän vilauttaa tässä. Kaikki nämä unohdin sitten sinne koululle. Eli tietenkin just se ainoa juttu, mitä minun olisi voinut muistaa. Hetkinen, näytinhän mä sitä jo. Tää oli se kansio. Vähän aikaa säikähin, että olin taas unohtanut tämän kansion johonkin, mutta en onneksi. Mutta joo, tommonen jutska. Täältä löytyy kaikkia tietoa tuosta Amnestystä ja kaikista Amnestyn just saavutuksista ja mitä me ollaan tekemässä tällä hetkellä ja niin poispäin. Mielenkiintoista juttua, mutta joo. Kävin sitten hakemassa sen repun ja sitten tulin vuorostaan 5 minuuttia myöhässä, mutta ei se mitään, ei ollut kuulemma mikään kovin vakava ongelma ja sitten ruvettiin sitä harjoittelemaan ensin vähän sitä feissaamista. Otettiin pari harjoituskiekkaa ja koitettiin feissata sitä meidän koordinaattoria. Minä kyllä vedin sen aivan niinku päin vittua molemmilla kerroilla, kun mä yritin sitä tyyppiä feissata, että mä tein kaikki ne virheet periaatteessa, mitä voi tehdä siinä, niin se oli vähän silleen oman itsetunnon murskaava juttu, mutta toisaalta mulle myös tuli heti sellainen, että okei, mä nyt selkeästi näen, mitä mä teen väärin. Ja kun se meidän koordinaattori on ihan uskomattoman hyvä, siis se on just tosi hyvä siinä, että se kertoo sulle, mitä sä teet väärin ja miten sun pitää tehdä eri tavalla, että sä voit korjata sen tilanteen. Niin se oli tosi hyvä, hän auttoi mua siinä tosi hyvin. Niin mulla tuli nyt aika paljon tapahtumia tämän päivän ajalta, kun tosiaan
Tämä oli aika tapahtumarikas päivä, kun mä olin sillä töissä ja koulussa. Mutta joo, sitten työ alkoi siinä ja vähän hitaasti alkoi. Ei ihmisiä ymmärrettävästi kiinnosta lähteä keskustelemaan jonkun feissarikusipään kanssa. Mutta en mä tiedä, siis long story short, mä siellä 5 tuntia seisoskelin niiden mun 2 työkaverin kanssa siinä Oulun ostoskauppakeskus Valkean ulkopuolella. Vitun kylmä oli, siellä vaan hytisin koko ajan ja varsinkin se, kun piti yrittää niin kynää käytellä siinä, niin oli kyllä aika kova paikka. Eli siis, mutta joo, 2 lahjoittajaa sain värjättyä Amnestylle. Se on se meidän työtehtävä, siis me noita kuukausilahjoittajia koitetaan pyytää Amnestylle mukaan. Eli siis en mä tiedä, se oli silleen omasta mielestä hyvä saldo kumminkin. Se perusmäärä on 3 ihmistä per työvuoro. Ja niin kuin aloittelijalle siis se justiinsa Sini, meidän koordinaattori, sanoi, että aloittelijalta ei oletetakaan, että heti niin kuin lähtisi siihen hommaan naps mukaan, vaan että siihen niin kuin oppii. Ja mä kyllä itse todellakin huomasin sen, että tuossa päivän loppuun mennessä niin se alkoi tulla vähän automaattisesti se puheripuli sieltä minulta, että niin kuin tosi hyvä, että joo. Mutta sieltä tulin sitten kotiin ja nyt on täällä sitten, pitäisi vielä jaksaa sitä romaania kirjoitella ja silleesti ja sitten syyä. Joo, eipä mulla sitten muuta. Pitkä päivä oli kyllä. Ei mulla mitään muuta tapahtumia tälle päivälle sitten oikeastaan ole, että mitä ajatuksia mulla tänään on, niin tosta voisin silleen kiteytettynä sanoa tosta Amnesty-työvuorosta, että justiin on tyytyväinen oman tulokseeni, vaikka en ole tyytyväinen siihen, miten paljon virheitä mä just tein siinä, mutta kyllä tässä nyt pikkuhiljaa alkaa oppimaan siihen hommaan. Ja sitten toinen tärkeä pointti on se, että pitää laittaa paljon enemmän vaatetta huomenna, oikeasti varautua siihen, että mä tuun siellä näköjään jäätämään mun pallit pihalle oikeasti. Älytöntä. Mä jotenkin on niin herkkä sille jostakin syystä. Varmaan minun joku tämmönen, en tiedä, ei minkäänlaista pienintäkään tilkkaa minkäänlaisesta viikinkiverestä on minun suonissa ilmeisesti. Mutta rupean heti hytisemään, jos on vähänkään semmoinen mahdollisuus siihen. Mutta sen lisäksi niin tänään on aika vittuuntunut olo siitä, kun mulle justiin se, mä suunnittelin, että mä olisin huomenna sitten tavallaan ensinnäkin nukkunut suht myöhään ja sitten olisin vielä ehtinyt kuntoilla siinä aamusta, että mulla olisi ollut vasta 11 meno koululle. Mutta mulla sitten tämän työpäivän aikana pistettiin Rikosseuraamuslaitokselta viestiä, että tulethan tonne sitä mun viimeistä toimintasuunnitelmaa, mitä mä nyt eilen tässä olin väsäämässä, niin että tuuthan valvontatapaamiseen huomen aamulla niin kuin 9:30. Niin voi vittujen vittu. Oli kyllä niin perseestä siis. En tiedä, siis ärsyttävää, kun ei voi sitten huomennakaan nukkua myöhään. Ja sitten sen lisäksi niin se ei voi kuntoillakaan huomenna ollenkaan. Eli käytännössä kuntoilu lykkääntyy sitten vasta niin torstaille. Ja niin, mutta ei kai se nyt välttämättä niin vakava juttu sitten ole. Ehkä mä pystyn diilaamaan tämän kanssa. Joo. En tiedä, ehkä mulla on vaan niin nälkä ja väsyy, että nyt on paska olo tämmöistä ihan pienistä asioista. Mutta joo, mitä tunteita mulla on, niin paska olo tämmöistä pienistä asioista. En tiedä, mitä muuta voisin sinulle kertoa, katsoja. Siis tietenkin tämmöisessä tilanteessa on tosi vaikea löytää itsestään sitä NS-sisintä
ydintunnetta tai mitä ikinä, mikä mulla aina tuntuu olevan se isoin ongelma näissä tajunnan virtavlogien kuvaamisessa. Mutta kyllä mä sanoisin, että mulla on loppupäässä ihan hyvä fiilis. Että hyvälle alulle lähti jotenkin tämä Amnesty-työ, että uskoisin omiin mahdollisuuksiini pystyä vähintään tähän samaan huomennakin. Ainakin se 2 uutta tyyppiä siis saisin lahjoittajaksi. Ja niin, jos en siihen pysty, niin ei sekään nyt ole mikään maailmanloppu. Että pitää vaan yrittää aina oppia niistä omista virheistä ja jatkaa eteenpäin. Että ihan suht optimistinen on tällä hetkellä. Okei. Mutta joo, sellainen oli minun ensimmäinen Amnesty-työpäivä ja oikeastaan ensimmäinen virallinen työpäiväni lukuun ottamatta tämmöisiä pieniä niin kuin kesätöitä, mitä mulla on ollut aikaisemmin. Että joo, semmoista. Eikä mulla sitten muuta katsoja. Okei. Kaikkia parasta sulle katsoja. Okei. Bonne nuit.